Moikka kaikille, tässä Sielun salapoliisi. Ollaan päästy tästä trauma-aiheisten tietoiskujen sarjassa jo 8 osaan ja aiheena on tällä kertaa vireystila ja sietoikkuna. No mitä tällaiset sanat nyt sitten tarkoittaa ja mitä ne liittyy traumaan? Käydään yksitellen läpi näitä erilaisia vireystiloja, joita on oikeastaan 3 erilaista, ja niistä keskimmäistä sanotaan sietoikkunaksi. Traumaperäiselle stressihäiriölle tyypillinen oire on tällainen kohonnut vireystila. Ja se oireilee esim. Jatkuvana varuillaan olona, säikkyytenä, ärtyisyytenä ja sympaattinen hermorunko on tässä tilassa jatkuvasti aktivoitunut. Sitten jos tämä jatkuu pitkään, niin tällainen ylivireys on tosi kuluttavaa. Siitä seuraa muun muassa univaikeuksia ja keskittymisvaikeuksia. Eli se ei ole ihmiselle luonnollinen tila olla jatkuvasti valppaana. Sitten jos tämä traumaperäinen stressi jatkuu pitkään, niin ihminen saattaa ajautua ääripäästä toiseen, eli vajota lamaannukseen, tällaiseen masennukseen, apatiaan, että on ihan innoton ja veltto ja turtaolo, eli mikään ei tunnu miltään. Eli tällä ollaankin sitten siirrytty ylivireydestä alivireyteen. Eli ensin ollut tällainen pitkittynyt sympaattinen aktivaatio, mutta se vaihtuu tällaiseen krooniseen alasajotilaan, jossa sitten puolestaan tämä dorsaalinen vagushermo on aktiivinen. Eli sen paremmin tämä yli- kuin alivireyskään ei ole meille ihanteellinen tila, vaan se meidän optimaalinen vireystila sijaitsee tässä näiden 2 välimaastossa, ja sitä kutsutaan myös sietoikkunaksi. Tämän sietoikkunan käsitteen on kehittänyt tällainen amerikkalainen psykiatrian professori Dan Siegel. Eli silloin kun me ollaan tässä sietoikkunassa, niin olo on vireä, keskittynyt, toimintakykyinen, kaikki puoli hyvä. Ja tämä tila vastaa siinä polyvagaalisessa teoriassa mainittua sosiaalisen liittymisen tilaa. Eli silloin ventraalinen vagushermo on aktiivisena. Tämä itsesäätely opitaan alun perin varhaislapsuudessa omilta vanhemmilta ja hoivaajilta. Eli kaikki me ei olla samalla viivalla siinä, miten sen on pystynyt omaksumaan pienenä, koska kaikilla ei ole samanlaisia vanhempia ja vanhemmilla ei ole samanlaisia itsesäätelytaitoja. Eli aluksi se on niin sanottua yhteissäätelyä, missä vauvan kehollinen tila säätyy sen hoivaajan, yleensä äidin, joskus isän tai jonkun muun kehollisen tilan mukaan. Eli vauvan tila vastaa sen aikuisen tilaa. Vauva matkii sitä, miten aikuinen suhtautuu tunteisiin ja kehollisiin aistimuksiin ja sisäistää ne oppimansa mallit, ja siitä kehittyy hänelle tämä itsesäätely. Eli jos vanhemmat ei ole oikein osanneet rauhoittaa itseään, niin vauvankaan on sitä todella vaikea oppia. Et jos tällaista toimivaa yhteissäätelyä ei ole ollut, niin, eli jos lapsuus on ollut turvaton tai traumaattinen jollain tapaa, niin tämä itsesäätely voi olla tosi paljon vaikeampaa verrattuna muihin ihmisiin, heihin, joiden lapsuus oli turvallinen. Eli tämmöisen turvattoman lapsuuden kokeneilla ihmisillä tämä sietoikkuna voi olla kapeampi, ja sinne palaaminen on hitaampaa verrattuna sitten keskivertoihmiseen. Eli tämä sietoikkuna on osalla ihmisistä leveämpi, osalla kapeampi. Jos on tällaista pitkittynyttä traumaperäistä stressiä, niin sinne sietoikkunaan voi olla vaikea päästä. Sieltä joutuu helposti pois. Mutta sitten hyvänä uutisena voidaan sanoa se, että sinne sietoikkunaan palaamista voi lempeästi harjoitella. Ja sitä sietoikkunaa voi pyrkiä suurentamaan, sitä pystyy venyttämään pikkuhiljaa. Mutta jos siellä ei pysty pysymään, niin kannattaa olla itselleen armollinen eikä ruoskia itseään siitä, koska pitää ymmärtää, että sillä on pohja näissä autonomisen hermoston reaktioissa. Ne on evolutiivisesti vanhoja reaktioita, eikä ne ole silleen järjen tai sosiaalisten normien kontrolloitavissa suoraan. Eli sä et pysty suoraan pakottamaan itseäsi sinne optimaaliseen vireystilaan, eli sietoikkunaan. Toivottavasti sä sait tästä sietoikkunan käsitteestä jotain uusia eväitä itsesi ymmärtämiseen, itsetuntemukseen. Ja olet tosiaan armollinen itsellesi, jos et sä pysty pysymään siellä sietoikkunassa. Eli jos olet traumatisoitunut, niin se pohjautuu ihan siihen. Mutta pelkästään jotain ymmärtäminen voi toimia auttavana tekijänä. Tällä kertaa kiitän sinua katsomisesta. Toivottavasti nähdään jatkossakin.